Yskän syyn selvittämistä ja mahdollisten keuhkoihin levinneiden etäpesäkkeiden osoittamista varten Jukka-Pekasta otettiin yskösnäyte. Näytteenotto oli suoritettu kotona 3 peräkkäisenä päivinä. Tarkoituksena oli saada ennen ateriaa otetut aamunäytteet. Jukka-Pekka pesi ohjeiden mukaan hampaatillalla ja huuhteli suunsa aamulla ennen yskimistä. Näytteeksi kelpaavat solut syvemmistä hengitysteistä, eli sylkeä näytteessä ei tule olla. Vaikka Jukka-Pekka ymmärsi ohjeita hyvin ja yritti toimia sääntöjen mukaan, hän ei pystynyt saamaan riittävä määrä limaa alihengitysteistä, kun hänen yskänsä oli aika kuiva, eikä koskaan tullut paljon limaa. Ne näytteet, jotka oli kuitenkin saatu, menivät suoraan näyttepurkkiin, jossa oli 50% etanolikylmäfiksatiivi. Jukka-Pekka toimitti näytteet laboratorioon heti viimeisen näytteen saamisen jälkeen. Laboratoriossa näytteet oli vastaanotettu ja jokaisesta näytteestä oli tehty 2 sivelyvalmistetta. Näytteitä levitettiin objektilasille mahdollisimman tasaisesti. Sen jälkeen solut oli fiksoitu 95% alkoholilla ja värjätty Papanikolaou-värjäyksellä. Kun lasit olivat valmiina mikroskopoitavaksi, bioanalyytikko tarkisti näytteiden riittävyyttä ja laatua. Valitettavasti näytteissä oli liian vähän solukkoa, eikä löytynyt mitään lieriöepiteeliä, joka on yksi tärkeä kriteeri näytteiden laadun ja kelpaamisen arvioinnissa. Näytteen materiaalin riittämättömyydestä raportoitiin potilaan hoitavalle lääkärille, joka soitti Jukka-Pekalle ja tiedusteli mahdollisista hankaluuksista näytteenoton aikana. Jukka-Pekka myönsi, että riittävä määrä limaa oli melkein mahdotonta saada yskimällä, kun hänen yskänsä on niin kuiva. Lääkäri päätti tässä tapauksessa suorittamaan bronkoskopiaa, jotta saattaisin kuitenkin tarvittavat näytteet. Jukka-Pekka antoi luvan ja tutkimuksen suorittaminen oli siis sovittu. Jukka-Pekalle oli tehty ennen yskösnäytteen tilausta keuhkojen röntgenkuvaus, jossa keuhkojen tietyllä alueella näkyi muutoksia, joita oli pakko selvittää. Bronkoskopian avulla oli tarkoitus saada näytteitä niistä alueista ja käyttää niitä diagnostiikassa. Ennen tutkimusta Jukka-Pekan nielunsa puudutettiin suihkeella, jotta toimenpide olisi hänelle kivuton. Jukka-Pekka makasi tutkimuspöydällä, kun lääkäri lähti tutkimaan hänen hengitysteitään suun kautta ohuella tähystimellä. Lääkäri tarkisti silmämääräisesti hengitysteiden limakalvon kuntoa ja huomasi muutama lievästi poikkeava aluetta keuhkoputkiston tietyissä osissa. Bronkoskoopin yhdistetyllä harjalla hän pystyy harjaamaan soluja epäilyttävistä muutoksista. Solut siveltiin harjasta lasille ja annettiin kuivua. Sen jälkeen lasit huuhdeltiin 50% etanoliin ja lähetettiin laboratorioon värjättäväksi ja mikroskopoitavaksi. Bronkoskoopilla lääkäri lähestyi myös siihen alueeseen, missä röntgenkuvassa näkyi muutoksia, mutta ei hän pystynyt pääsemään suoraan sinne. Tässä tilanteessa lääkäri päätti ottamaan huuhtelunäytteen, jossa näkyisi alueen solukko. Keuhkoputkiston osa huuhdeltiin täyttämällä sitä 2 millillä keittosuolaliuosta ja imettiin sitä nestettä takaisin. Näyte oli fiksoitu runsaalla määrällä 70% etanolia ja lähetettiin laboratorion värjättäväksi ja mikroskopoitavaksi. Lääkäri päätti ottamaan myös varmuuden vuoksi muutama koepalaa epäilyttävien muutosten lähialueelta. Koepalat otettiin tähystyksen yhteydessä, laitettiin formaliinin
ja lähetettiin laboratorioon käsiteltäväksi ja mikroskopoitavaksi samalla tavalla kuin muut kudosnäytteet. Bronkoskopian näytteet olivat paljon informatiivisempia kuin yskösnäytet, ja niistä pystyttiin tehdä päätös. Sytologisista näytteistä löytyi runsaasti lieriöepiteeliä ja makrofaageja, eli näytteiden laatu oli hyvä. Näytteistä ei näkynyt keuhkoepiteelin patologista muutosta, mutta löytyi pieni määrä folikkelisoluja, joiden alkuperä on kilpirauhanen. Solujen tumat olivat suurentuneita ja vaaleakromatiinisia. Osassa tumista oli sytoplasminen inkluusio. Koepalanäytteistäkin löytyy kilpirauhassoluja, joissa oli samankaltaisia muutoksia. Muutokset saattavat vitata kilpirauhasen papillaarisen kasvaimen, joka on lähettänyt etäpesäkkeitä keuhkoihin.